vuodessa vaan yksi kesäloma. Satanut sitä puolet ja tosi kiva. Mä oon tehnyt töitä vaan apinana. Mulla on sotkunen grilli ja takapiha. Ja mä päätän, että tää on nyt Costa Rica. Sadepilveen en voi pyytää mene pois, mut yhden tiedän, jolta kyllä toivoa vois. Älä tuu siihen droppaa mun tunnelmaa.